Olin pieni poika. Kauan sitten sain mummultani aarteen. Se on kannatellut minua yli 50 vuotta ja se kannattelee edelleen. Sain häneltä jotain uskomattoman arvokasta. Sain häneltä avaimen, jonka nyt luovutan sinulle. Luot joka päivä elämääsi. Tee siitä mestariteos. Uudistuminen ja ideointi. Seuraavalle tasolle nouseminen, irti päästäminen, onnistumisen menetelmät, uusien ovien avaaminen. Menetelmä on sama. Ota käyttöön piilevä luovuutesi. Avain on jo sisälläsi.